On jouluaaton aatto. Joulumori on keittämässä puuroa, joulu kilkee saanlehtä ja tuolissaan ja kirtonttu tekee omia töitään. Kello soi. Ja muut tontut alkavat heräillä. Tontuilla on kauhea kiire ja hoppu päästä tontpajalle hommiin. Työtä on vielä paljon, on saatava kaikki takit ajoissa valmiiksi. Huomenta. Kirjuritonttu, etkö sinä tule tänään pajalle ollenkaan? Huomenta. Tässähän tulee kiire. Minun pitäisi olla jo antamassa aamuruoka Petterille. Joulumori rakas, tulet apuuni. Homma on niin paljon. Odota hetkiään ensin puuron kulhoihin. Mutta laskeutuu rauha ja hiljaisuus. Ja kaikki toistuvat paikalta joulukintajalle ja kintonttu haavoittelee nopeasti, sulkee silmänsä ja nukahtaa. Wow. Onks tämä on aivan liian kuumaa? Yöksi tämä on aivan liian kylmää. Oi, tämä on hyvä. Utakot sai vatsansa niin täyteen, että hän halusi mennä lepäämään. Hän löysi 5 ihanaa sänkyä, joista valitsi pienimmän. Päivä alkaa painua iltaa kohden ja työt on saatu valmiiksi joulukintajassa. Nälkäiset tontut saapuvat tupaan ruokapöydän äärelle. Vatsat kunnat ja nälkiukku painaa päälle. Tontut asettuvat pöydän ääreen.
Lapsetkin ja nuorikin saapuvat myös kotiin ja itse tehdä tapahtunutta. Pettymys on suuri, koska kaikki ovat uupuneita ja nälkäisiä. Mitä ihmettä täällä on oikein tapahtunut? Kuka täällä on oikein riehunut? Kirjuritantu, oletko sinä syyllinen tähän? Tukaan laskeutuu syvä hiljaisuus, kun he tajuavat, että joku muu on syönyt heidän päällensä. Ja Outikki katsoo jokaista tonttua kysyvästi ja toteaa, että syyllinen on löydettävä. Tontut reittävät käsiä ja tulistavat päätään. No mutta meidän sänkymmekin on täällä aivan levällään. Joku on tuolla sängyssäni peiton alla apua. Kuka sinä olet? Olin mietteettä eksyksissä, miten paikkaa minne mennä. Näytimme pienen mökin. Se näytti niin kodikkaalta ja lämpöiseltä. Minulla oli silmuisin nälkä. En voi mennä kotiin, koska minua ei haluta sinne. Osaatko laittaa ruokaa? Osaatko siivota? Hän on niin Sepä. Osaan siivota ja leipää, kuten paljon muutakin, kuten kertoa tarinoita, kutoa villasukkia. Saat jäädä, olet tervetullut, mutta lupataan auttaa joulumuoria. Jouluvuodessa mennä muinaani kierrepajalla. Ja toivon